pyörän YouTube. Tänään mä tein mun ensimmäisen videon. Ja mä oon siis Army Fin, eli niinku Armeija Suomi. Oho. Tässä mun kaverin kanssa nyt lisäkettiin. Koska mä häppäsin. Ja tein kaavani. Ja mun kaveri haustonaa mulle. Eli se niinku ennen vaan antoi mulle koko ajan. Älä jaksa, se alkaa taas antaa 6, 5. Ja mä aloitan tehdä tämmösiä, mitä vittua tää taas tekee. Oh my god. Oh my god. Toi on siis virolainen, mäkin oon virolainen. Oon Suomeen ja asun Suomessa ja aloitan tekemään tämmösiä. Aloitan pian videoita, vinkkejä, kaikki teerei, Q&A ja kaikki tämmösiä. Ja tämmösiä. Mitä se nyt tekee? Helppoa jotain. Se on niinku laittanut kaikki mulle ja nyt se on tää vielä 200. Ja nyt on 200 ja en tiedä mihin tarvii niitä. Mutta mä sit teen jossain vaiheessa semmosen maan, mikä nimi on Army Fin Gateway. Älkää viittaa sitä ennen mua, koska se on mun niinku jotain käteen nimi ja tää on niinku hyvä, se on tämmönen, kyllä musta on niinku paremmat pinksit ja tämmöiset setit. Niin, että kyllä te tulevaisuudessa näette mut parempana ja yritän saada takas mun kuntoon, eli kun mut häkättiin. Niin. Saukasta. Tää on huuton. Tämmöistä mä laitan eka video vaan huutonat. Kiitos paljon ja menkää tsekatkaa sen channeli, se on toi Estkamper28. Ja kiitos kun katsotte videon ja jättäkää subscribe. Mutta se on täynnä, tosi hauskaa. Ja nähdään sitten ensi videossa.